Haloo, saa hiljaisuutta. Aletaan siitä asiasta nyt, että tuolla on sattunut semmonen pikkuinen haaveri. Eli näkötornilta alas tonne Piispan mutkaan Turkmanikurviin. Siellä on öljyä perkeleesti keskellä rataa. Joku linja-auto on laskenut sinne pilssivetensä kaikki. Ja siellä on palokunta putsaamassa sitä. Siellä on turvetta ja harjakone tulee harjaamaan sitä, mutta ne ei saa sitä kokonaan puhtaaksi. Että sinne tulee todennäköisesti kalkkiviiva merkki, eli se alamäki tornilta alas saakka, niin se on ajettava hei sitten jonossa kalkkiviivojen molemmin puolin. Siinä ei ole mitään asiaa siihen kalkkiviivojen väliin. Se on nimittäin todella liukas. Ja lähtö myöhästyy nyt ainakin puoli tuntia ensimmäinen lähtö. Eli moro, mikä piti lähteä 11, niin lähtee puoli 12 aikaisintaan. Riippuu nyt, kun paljonko pojat saa siellä tehtyä hommia palokunta. Ne ei aina nimittäin nyt ajolupaa siihen tällä hetkellä ollenkaan. Mutta mennään sitten tähän päivään, niin siirretään sitä aikataulua nyt tällä hetkellä ainakin se puoli tuntia. Ja jokainen on saanut sen aikataulun siinä ajojalapun takapuolella. Pyritään sitten siihen, että viimeistään 5 minuuttia ennen sitä aikataulun aikaa ollaan lähtövalmiina tuossa karsinnassa, mikä on tuossa parkkialueella heti ton portin jälkeen. Ja varikon portti menee kiinni 5 minuuttia ennen sen aikataulun alkamista. Ja sinne ei sitten kukaan pääse sen jälkeen. Että se on parempi koittaa, että sykkeli lähtee käymään ja muuta niin hyvissä ajoissa. Sinne peräpyörän jälkeen ei pääse enää sitten ollenkaan. Ja sitten jos jostain syystä tulee keskeytys tuo paanalla, niin sitten jäädään siihen paikalleen. Raatoauto tulee sitten kerään lähdön jälkeen aina pois sieltä. Mutta sieltä ei saa lähteä enää sitten jatkoon missään tapauksessa. Eli se, jos pillari sammuu tai tekee mitä tahansa, niin se jää sitten, vaikka se lähtisi uudestaan käymään, niin sillä ei lähdetä enää liikenteeseen. Sen peräpyörän, joka lähdön jälkeen menee takapyöränä, niin sen perään ei saa kukaan lähteä enää sitten metriäkään. Ja. Sitten kun tullaan paanolta pois, niin topataan tähän ennen porttia. Kaikki toppaa siihen ja sammuttaa. Siinä on semmoinen määrätty toimenpide tehdään sitten. Otetaan pitsakoi ja puolutetaan halkometriä ja kaikkia muuta mukavaa. Kaikki toppaa ja sammuttaa siihen, että sitten ei ole pitkä sitä työntää varikkovirtuuseen. Ja toivottavasti jokainen ymmärtää sen, että nyt on näytösajo, eikä kisa. Nyt voi vetää täysillä. Niin. Mutta etupyörää ei tietenkään saa ohittaa. Starttikone nohon ja sitten sinne viivaan jostain. Viivalla ei sammuteta. Joo, siellä voi sammua jollain, se ajo jää. No se jää siihen sitten. Lähdetäänkö käynnistämään? Tai voitaan se viedä sinne, tiedä starttikone sinne ja tuonne pitkin radanvarsteliin. Mitä nopeutta etupyörä ajaa noin suorilla? Sopivasti. Selvä. Valtion sopiva. No, hyvä. No Oliko jotain niin kysyttävää? Niin katos vielä siitä, että nyt kun se loppuu, niin onko se siellä lähtöpaikalla ruutulippu? Joo. Ja sitten ajetaan tämä puolikas leikki. Joo, ruutulippu tulee siellä aikanaan esiin ja siitä ajetaan varikolle, eikä enää ajeta yhtä kierrosta sen päälle. Missään tapauksessa, vaan se on suoraan siitä etupyörän perässä tullaan varikolle. Lippu lähtö. Joo.
Älkää ottako varas lähtee. Aika sakkoa. Käsittääkseni porukka pysäytetään tuonne ylös viivalle ja siellä on startti. Kerro se asia. Joo, eli siis tästä kun lähdetään varikolta etupyörän perässä, mennään tuonne Tsernobylin kohdalle sinne, missä starttipaikka on ollut ihan kaiken, niin siinä topataan. Mutta ei tarvitse kyllä sammuttaa villaria mieluummin. Ja siitä lähdetään, mutta ei se mikään tartti ole, mutta kunhan lähdetään liikkeelle etupyörän kyytiin siitä, mutta sitten tornin jälkeen niin kattokaa sitä öljyhommaa. Olkaa tarkkana. Ei ole kisasta kysymys, voi ajaa peräkkäinkin jonkun perässä. Ettei tulisi haaveria. Joo, mä oon sen sanonut. 2 viivaa huonon puolin öljyä. No niin, joo. Selvyyden vuoksi mä vielä toistan sen, että kun ne putsaa sen siellä, niin sinne pitäisi vetää 2 kalkkiviivoa. Niiden viivojen välissä on se rasva. Että sinne älkää vaan perkele nokkaan ne rykät. Pistä keilarivi siihen. Ei pääse. Ei oo keilarivi. Olisiko vielä ollut jollain jotain? Annetaan sen. Joo, ja tässä Hannu kiertää sitten aina 10 minuuttia ennen lähtöä tämän mikin kanssa ja huutelee, että valmistautukaa nyt ja sitten tonne äkkiä tonne kokoontumispaikalle. Mutta yritetään antaa tietoa sitten vielä siitä, että paljonko tämä aikataulu lykkäytyy, koska ne saa sen hoidettua sitä hommaa. Tiedotetaan siitä jollain kohdalla. Sitä vaan meinasin kysyä, että siirtyykö sinne laitteeseen? Kyllä, pakosta siirtyy kaikki. Ei muuta kuin lykkätiin ja ajetaan varovasti ja hienosti. Sehän voi kyllä olla, jos se on tässä pääjärkkäinen.